No niin, nyt rullataan tohon Kiitotien päähän. Katsotaan, miten se lähtee menemään tosta. Varmaan toi seuraava kiitorata sitten. Joo, tähän näköjään mennään nyt ja nyt katsotaan, onko tässä yhtä paljon voimaa kuin Toyota Yariksessa. Odottakaa hiukan, kohta lähtee. Nyt odotellaan lupaa, mutta kai se näin hiljaisella kentällä on aika äkkiä hoidettu. Nyt alkaa nousemaan kierrokset moottorissa. No niin, nyt lähdetään. Ei, kyllä Yaris lähtee kovemmin. Ihan selvästi hybridi Yaris. Ei tää lähde mihinkään. Tää on ihan kesyysä. No niin. Tää mennään jo. Yaris olisi ohittanut jo. Ei kai sit. Nyt taisi irrota pyörät maasta ja Helsinki taakse jää. Tämmönen se sitten on. Pitäisikö tilata Sinitonikin nousukidoihin? Palataan myöhemmin asiaan.